ehkä. Joo, mä teen. Mut mikä toi vitun ääni on? Mikä on helikopteri siellä satana pyörii siellä sun huoneessa? Frökkens lähti vaan vittu kesken kuvauksen helikopteri, yksityishelikopteri vaan vittu. Oikein hyvää päivää kaikille Suonsakopelista taas, tervetuloa tänne random pelisarjan pariin, jossa pelataan tällä kertaa Lockdown Protocolin nimistä Among Usin tyylistä peliä. Täältä saa mukana Antsu. Mää. Sitä saa Patukka, on punainen. Nimiä muuten näyttäisi ylhäällä ollenkaan, näkyyhän ne on varmaan siellä myöhemmin. Sitten täällä on TRP-morottaja, eli Arturi. Ja sitten Jonsku tekee tuolla juoksulenkkiä. Jonsku pitää vähän jumppailla siellä. Eli tosiaan pelin... kuolee ihan kohta. Tässä pelissä pystyy kuolemaan juokseen liian pitkään, se on vähän läppää. Mä mennään kuolin yhdessä kohtaa, kun Arturi jahatas mua, niin mä vaan yhtäkkiä kuolin. Mä ihmettelin mitä ennäkkiä. Mut joo, pelin ideana on se, että tässä muut tekee toskea, ja tässä on mukana yksi impostori, dissidentti on sen nimi tässä. Eli employee dissidentit, eli dissidentit on niinku impostoreita. Ja tässä on aseita, pitää tehdä pitkiä taskeja, ja tosiaan ne sitten ne impostorit yrittää johdatella tyyppiäkin huoneisia tällä, että ne tässä niinku salassa tappaa tyyppejä aseilla. Tässä on puukkoa, tässä on pyssyä, tässä on haulikkoa. Kyllä te ymmärrät, tää on tosi simppeli. Tää on niinku Among Us, mut erilaisena. Tää on tosiaan, tämmöjäkin. Ja tässä on tosiaan, niin tässä C4. Mä en oo ikinä löytänyt sitä molempaa, se on kaksosainen. Mutta joo, tosiaan, tää on vaan, mun mielestä tää on helpompi vaan näyttää. Niin, voidaanko me niinku startata? Kuka on leaderi? Voidaanko me startata? Joo, mä startataan. Joo. Mutta tässä on proximity chatti, näin. Eli esim. Nyt mä oon työntekijä. Work with your teammates. Monet tähkiä meillä on? No niin, eka. Meillä on kolme. Meillä on 13 minuuttia, meillä on taskeja kolme. Meidän computer. Mennään pressure. Saatko tuon pressure? Mä voin seuraa sua. Mä en ihan varma mikä se on. Jos mä kuolen kohta, niin se on Arturi. Jos mä oon kuollut, se on Arturi. Pressure on se, että meidän pitää löytää pulloja. Joo, ei kun tarvitse selittää. Meillä on tutorial-video tarvittaessa. No katsotaan pressure-videot. Niin se on tää. Mä yritin katsoa tätä, mä enkin ymmärtänyt tätä. Kuka mua ampuu? Ei! Tässä on 10 luotia. Se menee hyötykäyttöön. Haloo? Hetkinen. Okei. Okay. What? Mä olin 30 sekuntia pois täältä ja kaksi on kuollu. Mä en edes veikkaa, että se on ollut imposteri. Mä veikkaan, että noilla vaan syttyi riitoja ja ne tappoi toisensa. Mun pitää hoitaa yksin taskia, jota mä en ymmärrä. Pitääkö se mennä vaan numerojärjestyksessä? Max. Mä en tiedä. No, laitetaan numerojärjestyksessä. Mä veikkaan, että me ollaan syttyi sisällissota. Ja ne tappoi toisensa, vaikka molemmat osaatte olla employeita. Miten tää toimii? Mä oisin tarvinnut tähän neuvoa joltain. Okei. Okay. Sitten tarvitaan nelonen kaikeli. En mä ymmärrä tää taskia. Hei tota... Hei täällä. Mä en tiedä mitä tapahtuu. Hei! Mulla on asiaa. Tänne. Mä en tiedä mitä... Mikä toi on? C4. Siis mä en tiedä mitä tapahtuu. Mä veikkaan, että Patokalla ja Arturilla tuli riita ja ne tappoi just äsken toiseensa. Mä veikkaan. Koska ne on tässä. Ne tois Ei, ne tois kustuttaa. Ei, ne teki... Ne kuoli tähän. Ai, täälläkin puolella on generaattori. En mä tiedä mitä se pitää tehdä. Pitäis ne ottaa järjestyksessä. Mä pitää vaan pistää tähän. Se jokin järjestys. Okei, okay. No mä laitan tänne nyt yhä. Nyt testataan. Kauemmas. Oi! Mä oon kika... En mä aimpa. Paina. En mä uskalla, pääs vaan ylös nuolta. Mulla ei oo sitä sen... Mä... Okei, me painaa uudestaan. Mä oon niin lovi, et mä otan riskiin. No, mitä heille... RUN! Se näkyy punaisella. Okei, eli yksi on väärin. Ei oo. Eiku... Yksi oli väärin. Mitä helvet? Mä ainoa elossa, mun pitäis hoitaa... Paljon muita hoitaa taskeja. Back to menu. Mun pitäis hoitaa ei tästä tuu mitään. Mä... Nonni, mä en tiedä mitä tehdä. Okei, jos se menee pieleen, sä pistä sen takaisin. Sä vaihdat sen. Mä vaihoin se. Mä hommasin, että se... Joo, se on sama. Oliko se sama? Se on ikinä vaihtanut. Silloin kun se räjähtää, näyttääkö se punaisella se, mikä on väärin?
Joo. Aa, eli mä olin oikealla jäljellä. Kuka oli impostori? Et ollut. Arttu. Minä. Mutta sit sä tappanut ketään, sä vaan kuolit sen räjähdyksen. Employee. Ei se ehtinyt tappaa, kun mä räjäytin se koneen. No aika taktiinen, että räjäytät impostorin mukana siinä. Mä voisin mennä tekee skanneria. Ei, kuka tulis tekee skanneria munkaan? Mä tuun tekee skanneria. Voinko mä luottaa suhun? Joo. Mut vaikka mä luottaa suhun? No. Hetkinen, missä se ois on täällä? Mä otan nyt aseen ihan varuilta. Kato mikä löyty. Joo, mutta me ei mitäs ottaa sitten räjähde. Eli et saa näytä nyt sitä. Joku kuoli kuitenkin. Se ois niin läppä. Ei, mun ase. No. Moi. Ajattelin tehdä skanneri. Tää on räjähdetty. Tän mä ainakin osaan nyt. Okei. Painu vittuu sit. Mun kone, painu vittuu sit. No en mä halu mennä osoitteleen. Vittu, kumpi? Sinä vai minä koneelle? Menkää jompikumpi osoittelee. No okei. Noni. Minä olen mästeri tässä. Josko mä vähän... Ei tässä pitää siis niinku osoittaa, ennen kuin tuota koneelta, mihin sun pitää liikkua. Mihin? Mene vähän vasemmalle. Vähän oikealle. Ei vasemmalle. Vasemmalle! Oikealle. Stop. Oikealle. Taaksepäin. Ei ku vielä. Otetaan noin reunalla olevat vielä. Ei ole ku noin peräkkä. Vittu päättäkää jo, meillä on 10 minuuttia. Otetaan eka vasemmalta oikealle. Ei ku eka noin oikeet, koska sit me voidaan vetää noin peräkkäin. Fuck you. Mihin? Alas. Vielä vähän. Stop! Ja nyt se on tehty. No, on tosta mä leikkaan aika paljon, toi hemmetin mielenkiintoista. Boring ah minigame. Saatteko te se? Just saatiin tehtyä se. Onko ketään epäilyttävää nähnyt vielä? Mä oon 9 luotia tässä. Ootteko? Hetkinen! Tää ase on jonskun värinen. Mistä sininen ase? Se on jonskun. No niin, jää selkeä. Joo. Mieti mitä teet jonskun, mä seuraan sua. Mä seuraan sun jokaista askelta. Jos yksikä puukko tulee sun takataskussa, sä oot kuollut aika nopeasti. Eikö sä ruokataskia? Kato mikä mulla. Vähän. Mua Anttu on semmoista kasvia. Okei. Okay. Missä Anttu ja Anttu? Anttu hakee sitä kasvia mulle, että voidaan jatkaa tää ruokataskia. Wow, mikä toi? Jatko meidän käydä etsimässä Arturi? Joo. Onko meillä aikaa etsiä? Ainakin saa se meidän analyysiä. Analyysis. Eli kasvihuoneeseen. Joo, meni sinne sanon. Täällä! Hei, täällä! Hei! Peli. Kaikki hyvin? Puhuiks sä tyhjälle äsken? Onks se skitsofreeni? Moro. Kaikki täällä. Anttu! Onks sulla sitä kasvia? Ei ku mä tulin just katsoa mikä käsin näistä oli, eli mikä se oli. Eikö se Anttu, se hohtaa ympäriltä, se hohtaa se kasvi, niin sä näet siitä. Sun ei tarvi tulla kattoo edes kuvia täällä. Tarvii, se on tietty kasvi. Ei kun se kasvi nimenomaan hohtaa. Tää siis sinä... on monia hohtavia. Ei kun sinä, siis sinä reunoilla on semmonen valkoinen ympyrä. Siis se niinku, sinä on valkoiset kehykset, sen näkee siitä. Ei kun tää on tää. Tää on. Noni. Tää. Joo. Tarvitaanko me lisää kasveja, voisin mennä ottaa. Onks tää väärä tää sieni? Onks tää sieni väärä? Oikein. Näitä siis pitää yhdistää. Sieniä. Kyllä näitä sieniä tarvittiin. Voi vittu. Mä tätä äsken oon tehnyt. Mä otan vaan ruokatäskiä. No mä yritän hoitaa tän, jos mä osaisin, mutta kun mä en tiedä mitä ne kasvit on. Miten näitä tässä yhdistetään näitä kasveja? Pitääks mä laittaa tonne blenderiin vaan? Se on aika pistä tänne. Ei sun pitää yhdistää pistettä tänne. Okei, okay, eli tähän tulee jos haluaa yhdistää. Eli tässä pelkää tänne, Aino. Jos on yksittäin, sä pistät sitten vaan tohon. Jos sun pitää yhdistää, pistät molemmat tähän. Tähän vierekkäin vaan. Joo. Joo. Okei, no mä käyn kattoo, eli sieniä ja piikikasvi. No mä tiedän mitä tuli näyttää. Mä käyn tyhjentämässä tämän. Mistä Arturi on? Täällä makoilee. Mä en oo tän takana. Hei, sulla on ase! Mä heitin sen pois, kato, kun mulla on kaksi, kato, mulla on kaksi näitä nyttä. Mä heitin mun aseen pois, mä voin tehdä tän taskin nopeemmin. Mä en oo syyllinen tähän, mä en tiedä mihin se on kuollut. Siitä... Joku on tappanut sen. Mikä? Minä RU2 on tää. Joo, kato, mulla on nää. Kato, piikkikasvi ja sitten sieni. Mä tarvittiin nää yhdistelmään. Okei.
Joo. Saatana! Heti kun mä jään Maxin aikaa kahdestaan, niin sen murhan sun. Jantsu on ollut koko ajan. Voi mihin mä toi piti laittaa? Mä otan sienen tohon, mihin piti laittaa se toinen? Mä olin tekemässä tätä, tää siis toimii sillä tavalla. Aha. Nonni. Antsu! En oskaan usko, että se on Antsu. Siis, voidaanko puhua hetki ennen kuin vittu lähdetään pois? Onks täällä muuten kaikki paikallaan? Ei. Mä ilmaan nopeasti patukan takas. Siis, ensinnäkin se oli Antsu, mitä helvettiä. Toiseksi, josku mihin se piti laittaa? Siinä, se ei antanut laittaa mua yhteen kohtaan, mä laitoin siihen siene. Sun pitää laittaa se siihen kohtaan, mihin se laitoikin. Sit sun pitää painaa nappia. Aa, no mä en painanut nappia. Niin, jos sun pitää yhdistää niitä, niin sun pitää laittaa siihen. Aa, joo, nyt mä tajuan. Mikä vittu sammakko täällä on? Se on Frogger, ei sammakko. Aa, ei totta. Tyhmä minä, taas employ. Kamoa, mä haluan olla murhaaja. Analyze. Mä voin ottaa computerssi. Computers oli aika simppeli. Computers. Tietokoneita mä tähän hakkeroin. Computers. Oliko se N? Oli. Eli N on kaikesta vaan. N. Joo. Eikö sulla N? Ei N, on Y toi. Aa. Noin. Eli kaikki tietokoneet vaan läpi. Mene Storaken koneelle ja paina Y. Storake, missä on Storake? Onko se se oranssi paikka? Se on se boksihuone. Se on boksihuone, okay. Se on tuolla. Wow. Hei. Hei. Se uhkas mua puukolla. En mä usko sua. Eikö se skru... Aha. Vittu, mä sitten ampua! Mä en kirjennu ampua! Oikeesti se... Mä oon sormi! Mä olin puhumassa silleen, että me tekemään analaisessa, niin mä teen ventsin dissidenttinä ja se ampui mua, koska se luuli, että mulla oli puukko. No mutta se vittu, se on impostori. Ei se olisi muuten mua tappanut. Tai siis mä olin just klikkaamassa. Mä oon dissidentti. No vittu, miksi se ampuu mut? Näyttää kivalta tasketa, kun joskus vaan juoksi edes sun takaisin. Nyt se menee tänne Storakeen. Joo, nyt se näkee, mitä on tapahtunut. Joo. Ymmärsikö se nyt täysin muuten sen, mitä te analaisessa tehdään? Joo. Ja tosi hävillä! Okei, hyvä. No niin. Ota suojelua se. Suojelus on miltä? Vittu, murhaaja on kuollut. Onko se Antsu tai sinä? Se Antsu ja so. Se on Antsu. Se on krässänny. Eikö näkyy olla sitä vielä? Ei! En halua olla myös murhaaja, heitän aseen pois. Mä en oo impa. Onko Sakke ja Antsu kuollut? Oi veljet. Siis joskus oli morottaja, mutta kun vittu morottaja kuoli ensimmäisenä, mä luulin, että patukka oli tappanut morottaja. Sit mä vittu oli tähtäsi patukka aseella ja patukka tappoi mut. Taas mitä mä haluan kerran murra. Siis Jonsku, mikä siinä kompetitorissa oli? Hei, tätä taskeja pitäis laittaa yksi vähemmän. Delivery on helppoa, mennään otan delivery. Tulkaa pressure. Näet delivery! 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 Wow, ja delivery! Mun boksi! Ei, tää on ihan vieressä tää. Se on tänne, Jonsku. Delivery! Delivery! Ei se niitä. Tää on postimies, Pate. Avaudu! Saatana! Tää jätkä just otti kaksi itsepuolustusasetta. Hei, kakka! Mä otan tuo. Kaks! Ellet saa impastella, sulla on mitään syytä ottaa kahta, koska... Se vaan vittu vie sun tilaa, etsikä sä voit tehdä taskeja. Eli epäilyttää mua. No vaihdetaanko morottaja, anna mulle se puukko, mä annan sulle tän sitten, jos kertoo mä niin epäilyttävä. Okei. Puukko on parempi murhaajaväline. Minähän sen tiiä.
Se koska se on hiljaa. Sitä... Ei vittu, tässä on niin. Nolla ammoa. No niin, nyt se on varma murhaaja. Tässä on nolla ammoa. mä jatkaan deliveryyn. Mä tarvit tota. Mä tarvit tota. Mä voin pressuria. Vuola. Tarvin jonkun aseen. Mä tarvin aseen. Älä ammu. Eikö sä, sulla ei oo asetta. Mä tarvin aseen. Deliveryssä enää 2. Mun täällä löytää itselleni ase. Oho! Vittu tää räjähdys on laaja! Niin on, se on sukat väkisiinkin. Mä haluaisin käyttää näitä. Mä täytyy käyttää näitä. No joo, mut vittu nää räjähdys. Pitääks toi vaan veikata miten toi? Nyt... No pitää. Siis Antsu ja Patukka on nyt kuollut tähän vitun räjähykseen, saatana. Kun mä alkoin tehdä tätä täällä. Sun pitää juosta pois huoneesta. Juokse pois huoneesta. Ei, kun tulkaa tää seinä toiselle puolelle. Ei se riitä, se on muuhun seinän läpi sitten viimeks. Ei se mene seinällä. Ihan varmasti meni. Näin. Deliveryssä nää 1, eli 1 paketti jossa. 1 paketti! Ota tää viimeinen. Toivotaan muuten, että jompikumpi Antsu tai Patukka oli dissidentti, koska ne molemmat kuoli tohon räjähykseen. Se voi olla. Good for us. Tuolla on toi. Mä en osaa tätä mobiilia ottaa vieläkään ulkoa, mutta mä katson noita kuvioita, niin tiedän niistä mihin kuuluu mennä. Ai se on tähän. Noin. Delivery on hoidettu. Kuitenkin ei sottaa. Toi se on. Joo, tosi sohtaa oranssina. Noin. Kuka muuten taas? Eikö se oli räjähdys? Se ei ollut luoti. Okei. Okay. Delivery hoidettu, venttiilit seuraavana. Mä tarvin mutterin. Onks täällä semmoista punaista? Mä tiedän etukäteen. Tullako tänne vai eikä tulla tänne? Täällä ei oo punaista venttiiliä. Okei, mä tarvin mutterimatteri. Siinä. Jansku, moi. Moi. Hyvä, et sit kuullu mitä mä sanon. Mä sain tehtyä pakettijutu. Mä menen tekemään viimeiset venttiilit. Tässä oli vieressä se ventti, eikö ollutkin? Missä se oli? Joo, mä oon hoitamassa sitä. Okei, okay. No mä menen sitten kauemmas. Eli meillä, mun pitää etsiä yksi jostain. Joo. Mä veikkaan, että 3 taskia liian paljon, koska jos 2 kuolee, niin tää menee ihan saakeli hitaasti. Tuntuu, että 3 taskia on liian vähän. Iestä sinne. Onks se viimeinen? Yeah! Ensimmäinen taskivoitto, koska dissidentti kuoli. Tää okay. Taskimuista oli vähän liian vähän taskeja. No joo, itse toi on hyvä. 3 on just hyvä määrä taskeille. No minä. Ja sä räjähit siihen, no niin. Mä oon no räjähit. Siis... Se oli puolessa välissä se pamahti. Se oli niin väärin, että se räjähti jo ennen kuin pitty painu nappia. Se on ihan saakeli vaikea taski. Mä oon vitas implu, ei tässä mitään järkeä. Mitä tekee? Joku menee hoitaa skannerin, mä haluan hoitaa. Mä voin hoitaa delivery, se on niin helppo. Eikö mikä on alimentaatio? Mä haluan hoitaa alimentaatio. Alimentaatio on se, että meidän pitää löytää puseja ja sitten paristoja ja meidän pitää laittaa ne oikeaan järjestykseen sen mukaan. Mä voin tehdä sen, mä saan sen tehdä. Delivery on helppo näin, se tekee sitä. No, me hoitaa. Ai jeettä! Mä oon sun bodyguard. No tuu kuljetaan paketteja. Joo. Katot mihin ne kuluu vielä ja viettää. No. Onko se siis pyssy? Onko se pyssy vielä? Hyvä. Hyvä. Kunhan et vaan lyö mua sinne. Alaudu. Hyvä. Niin. Kolkkaat mua siis tajuttomaksi. Ei mua se luoti niinkään pelota. Miten tää niinku deliver menee? Meet hakeen pakettihuoneesta paketteja ja viet ne sinne, missä on oranssi valo. Sinne huoneeseen, missä paketti näyttää. Se on tosi simppeli. Siinä on 2 pakettia, eli otat tästä Antsu, otat paketin tästä, katot, että mihin se vie, ja viet sen sinne huoneeseen. Niin. Mulla on ruokala, mä vien ruokalaan. Ja sit sun pitää viedä siihen, se on te... No kato. Tää näyttää mulle ruokalaa, eli mä vien, kato tossa. Joo. Ja täällä ruokalassa... Tässä se on. Mä tarvitsen sekä ase. Ehkä, jos joku tulee ampumaan. Jansku! Mitä? Vielä pari pakettia. Pari pakettia. Hetkinen, pysy kaukana musta. Ei, oota, saaks mä tehdä tänne ees?
Ja sä oot impostori. Please, please, impostori. Mikä vittu tää on? Se on sun impostori työkalupaketissa. Hei, joo hyvä. Se on meidän paketti. Mitä viedään? Viet sen paketin, viet sen. Tässä on nolla ammo. Mene! Sitä ei pysty hakkaamalla laittaa. Se vika paketti vielä. Joo. Jos tossa alikossa on sinun luota, oliko se tappanut mut tossa äsken? Kerro rehellisesti. En mä otin sen vahingossa, se oli itse puolustusta varten toi ase. Mulla on aina ase itse puolustusta varten. Mulla ei, koska se ei oo mun pääperioriteettiin kryymeettin. Noita vaan speedrunnaa tasket. Missä on viimeinen paketti? Mä et tiedä, sillä tuli jossain täällä. Siis joskus saa impostorit pystyy jotain piilottaa niitä viton paketteja. Mulla on yksi huone, mitä mä näkyy täysin kattomassa, ja se on toi kamerahuone. Mä katsottiin Patukan kanssa kamerahuonetta, ei ollut siellä. No vittu, käydään silti nyt tuplatarkistuksen. Täällä! Kato! Et se viidä! Mitä? Me voitetaan nyt, äkkiä! Viedä! Äkkiä, ennen kuin joku impostori tulee. Kaikki, ketkä tulee eteen. Ei, otsu apua. Mä onkin se impostori. Come on. Siinä. Sinne. Mene! Yes! Mitä vittua? Saatana paketti, se löytyi viimein! Kuka vittu se oli? Hetkinen, oliko äsken kukaan impostori? It was me! Josku oli... Josku auto koko ajan ja se oli vittu impostori! Mä yritin tappaa sulta, toi on lyötänyt kurit ammusta ja pöllinyt kaikki veitset. Ei ollu mitään aseita tappaa. Oli siellä ruuvimeisseleitä. Uskon ei ollu aseita tai luoteja tai mitä minä tappaa. Taas employ mitä. I prefer really not to speak. Anteeni mun herra Magnum. Jätä mut rauhaa. Mä en ammu. Shhh. Mäkään. Hyvä. Okei, okay, etetään kasvi. Et se on kasve. Eli piikikaskasvi, eli se punainen ja sitten tommonen. Joo. Tässä on se piikikas tossa. Joo, mä tiedän. Mitä mä etin? Mä etin sientä. Mikä toi oli? Mä en tiiä, ollaan varuilla. Tuopa taas ase hetkeksi. Miks ei mene siihen? Play sample. Tästä tehdään järjestyksessä. Onks tää väärä? What the fuck? Se voi saattaa olla väärä. Mä en löytänyt sitä, mitä mun piti etsiä. Siis mikä toi? Mut se on jo. Aset sä yhdistelmää teet. Mut mikä tää on tää WX2? Mikä se on? Eikö se toi? Mikä? Ei noita vihreitä voi ottaa. Enää mä tuun kohtaa. Tää on mun mittaa. Tässä on kaksi nyt, jos tarvitaan. Mut mikä toi on tää vitun? Toi näyttää tuolta ruoholta tai tommotelta, mut ei se tuu näihin purkkeihin. Oh, sä sait sen hoidettua. Me heitettiin ulos. Liian tekninen peli. Ei se edes mee tähän. Miks? No kun sä lähdet tässä laittaa. Okei. Sena. Tää ei oo. Täällä pitäis olla se. On! Okei, käy hakee sitä punaista juttua nyt. Noniin! Saakeli, tässä menee pitkä aika. Joo, näköjään analyysissä on hoidettu. Ei, tää on skanneri. Ei näitä oo kummakaan hoidettu vielä. Eiku, ups! Voi saatana! Antsu! Mä vain kun sä laitoin, se me tarvitaan lisää sitä valkoista. Eiku tää, ota! Yes! Kato! Joo, mä kato taas mitä mä aikaisin kaatiin. Ota se pois. Joo. Hyvä, että mulla oli tää varalta, koska mä laitoin vahingossa aikaisemmin tätä valkosta. Mä en tiedä, että se oli oikein.
Siis onks Morottaja ja Jonsku kuollu? Mistä ei kuulunut mitään? Mä en tiiä, mut... Arturi diskonnettas. Eli Patukalla ja Arturilla on diskonnettanut niinkä? Joo. Finally! No niin helppo. Skanneri vie aikaa. Se oli oikee. Meillä on pressuna. No, mennä tekee skanneri nopee. Mut skanneri on ihan ihan nopee, ei se ole sama sana. Skanneri on nopee, tai ei se ole... En ne saa yhdistää, koska se ei ikinä mennä nopeesti. Mä voin mennä osoittamaan. Tai mä siis tähän, mä voin mennä tähän. Okei, osoita sormella, se on helpompaa kuin osoitat sormella. Okei. Liikuta vaikka ylöspäin. Oikeelle. Mä en näe sitä täällä. Tää on vaikeeta, kun mä en näe sitä sun sormea täällä. Oh, nyt se näkyy. Okei, nyt näkyy. Hyvä. Okei, ylöspäin. Joo, vielä. Stop. Siinä, vasemmalle. Vähän vasemmalle jonkin verran. Joo, stop. Niin ihan liikaa vasemmalla. Ihan liikaa. Oikeelle. Ja stop. Siinä, vähän alaspäin. Ylös, Milli. Pysyksä paikalla hetkeen? Oikeelle. Ei, sinne! Oikeelle! Hyvä, siinä! Ei! Vasemmalle! Siinä! Hyvä, ei, menit ohitte. Vähän oikeelle. Milli oikeelle. Noi! Sanna! Sä liikuit paljon. No me pitäis saada toi vitun pressure tehtyä jotenkin. Toi vie aikaa ihan vitusti ja nyt meillä on 2 minuuttia aikaa tehdä pressure. Eiks pressurassa satana... Tää on täällä. Mäkin ruumis. Me veikkaat, me ollaan ainoa telossa. Jos kahdella diskonnettas. No, joskus on varmaan kuullut joo, mä mietin, että se on kuullut tähän varmaan. Okei, no mistä me tiedetään, mikä tähän kuuluu laittaa? Ei, tää on tehty. Se on tehty. Tää toinen on vielä tekemässä. Meidän pitää hakea lisää näitä putkia. Äkkiä, meillä on 2 minuuttia aika. Joo. Mistä niitä löytää näitä putkia? Onks niitä täällä? Täältä pitää kyllä... Mitä tehty ne on? Vai pitäks me ottaa sitä toista reaktorista tää pois? Täältä pitäks ne... En mä ihan uskotas kyllä ottaa. Ei kuulu. Meidän on varmaan pakko. Antso, ei meillä muuta chanssia kuin ottaa tosta reaktorista. Ei nyt voi enää ottaa. No missä ne on? Mitä? Mihin hemmettiin ne on viety? Mistä ei me löydetä. Kattaa, we lost. Hei, oi! Mä juoksen. Hei. Ei. Noni, haloo. Noni, kuuluu. Haloo. Jaa, blablabla. Yes, nyt. Noniin. Alimenteissä. Patukka ei oo täällä. Voi vittu, sitä patukalla on. Nonni. Mä voisin mennä tekemään kompiutersia. Mä osaan kompiutersia. Mä voisin mennä tekemään kompiutersia. Joo. Nasko, tuuks sä kompiutersia tekemään? Joo. Mä oon tehnyt koko ajan. Okei, mennä. Hei. Muista ei tarvi kohta, mutta ihan sama. No mä, onks siellä, pitääks nää koko ajan mennä edes sun takasin vai? Joo. Soi! Ohti sen nelosest pitää olla se kompiutteri. Hei! Mä oon takas tuli viestit, että missä... Sokki on murhain, Sokki on murhain! En oo! Että tappakaa kaikki ittenne. Siinä on se vitu ikkuna! Siinä on se ikkuna! Mä unohdin! Vittu, en mä tehdä sitä sen... Se oli toi selkein murha, mitä voi tehdä! Tota selkeimpää murhaa ei vittu voi oikeasti tehdä. Mitä? Mulla diskonestas äsken sen takia, koska mä en ollut ehtinyt päästä peliin, niin mulla tuli joku, että session has started. Noni, no se me voidaan pelata vielä, mutta tota ennen kuin starttaat, Arturi, niin mä tein äsken maailman selkeimmän murhan. Mä unohdin, että siinä vittu ikkunasta näkee sen murhan käytävältä, joka ohitte kaikki juoksee aina. Mä tulin vielä ulos sieltä huoneesta, kaikkien nähdä. Niin vittu. Hieno ruumit minun. Se oli ihan hieno murha oli. Uusi chanssi, yes. Poikitiko nyt ne Pressure. Mä voin tehdä susia. Pitsusi. Eikö se oo toi, eiku ei se oo ruokaa. Eiku on, pitsusi on ruoka. Mut sitä ennen mä otan kättä pidempään haluun. Mut katsotaan tonne huoneeseen mennä.
Eihän tätä tarvitse mukaan tehdä tää. Ei sä tarvitse. Ei, hyvä. Hei! En mä oon mussi, mä oon hyvä tyyppi. I don't think you have the facilities for that big man. Kuka kuoli? Tyyppi, toi pitää tehdä niin, toi sulla tässä on safe-pisti. Joku kattoo tässä, et jos joku menee punaisesti, tyyppi laittaa suoraksi Tossa tossa itse porusta saa sulle jos haluu. Mulla on jo. Okei. Miten mä voisin sabotoida näitten peliä? Ehkä mä heitän näitten asioita pois. Ehkä. Ei aina pakko tappaa tyyppejä. No voi kehevet. Me Sakke, me tähän, hei so. Sano jos joku menee punaisille, ei älä tähän kuin tähän. Mitä? Sano jos joku menee punaiselle, niin mä resettan tän. Okei, kato nyt näin. Okei. Mene joku. Ai, meni, stop! Okei, se on tää. Vaihdetaan tähän, tää. Okei, tällä tätä kuuluu tehdä, okei, paina. Ei mennyt. Se on valmis. Okei, nyt mä ymmärrän tää. Se on valmis! Ei se räjähdä. Aaaa! Kakkoli! Mä tain siinä kaksi vaihetta. Aa. No alko, tokalla vaiheella alko. Se on toi kakkonen. Tämä. Joo, hyvä. Se pitää vaihtaa. Eiku, mistä se siihen? Tehty tää yhtyttu. Eiku, laita ihan nää normi. Aha. Näis tuolta. Antsu! AAAAAAA! Paskat kuolee, pakka kuolee. Siinä oli yksi luoti, siinä pystyssä oli yksi luoti, se ei tappanut sitä. Ai vittu, mä oon 4 HP. Mulla oli yksi luoti siinä pyssyssä, en mä pystynyt tappaa sillä sitä. Antti toivon tehdä täskeen loppuun. Skanneri vaatii 2. Siis mihin 2 kuoli? Niin muuten ei voi tehdä, koska skanneri vaatii 2 joo. Siis me, nyt me opettiin mitä kuuluu hoitaa, eli yhden pitää kattoo tässä sitä valoa. Antti, voit sä resettää tänne, joo, ei kun ei Antulla mahdollista kuitenkaan. En mä tiedä. Skanneri vaaditaan 2. No. GG! GG! Kuka on paras? Haudan takaa voitto! Antsu tuli kokko. Antsu! Ei, Antsu kuoli. Se kuoli räjähdyksen. Niin. Nyt mä oon vaan paska impostorina, kun mä en tiedä milloin tappaa, et ilman, että mä oon huomata. Näin! Voiko nyt aloittaa? Ei, kun nyt saa turpa kiinni. Selvä. Nyt mä käyn kusella. Jos... Mutta tosiaan joo, siinä on tämä random pelivideo, eli tämä lockdown protocol video. Tää on kyllä tosi mielenkiintoinen peli. Kyllä tässä niinku huomaa niitä huonoja puolia, että niinku tähän julkaistiin yli 2 vuotta sitten julkaistiin tämä peli tässä. Mutta sitä peliä päivitellään useasti. Käsittääkseni tätä peliä pelaa aika paljon porukkaa tällä hetkellä. Tää niinku on aika suosittu peli kyllä mun mielestä. Ei niin suosittu kuin mitä Lethali oli silloin, kun se julkaistiin, mutta mä uskon, että sitä kyllä tullaan päivitellään tätä peliä vielä myöhemmin. Siis on tää hyvä peli kyllä, tää on Among Us, mutta erilaisena. Tai niinku Among Usin idea, mutta kehitettynä täysin erilaiseen peliin. Ja tykkää tosi paljon sitä pelistä, että jos otte jatkoa, niin jättäkää tälle videolle tykkäystä, jatkaa mun kanava. Ja mennään tulevissa videon striimeissä, ja siihen asti se on... Hei! Jonsku, eikös, rupatokka. Mitä? No, moi.